tämmönen golfi tuli hommattua, niin savuttaa melko paljon ja kattelin testerillä vähän arvoja, niin 3 suutinta pitäisi vaihtaa ja sitten regeneroida tuo hiukkassuodatin, niin sepä olisi sillä valmiissa. Meillähän saapui postissa uudet, tai no käytetyt, minulle uudet suuttimet, niin otetaanhan paketti auki tuosta. Tuommoisella on hyvä avata aina. Sieltä. No minkälaista on tullut? Passaisiko ne? Nämä tuolta. Näillähän pitää tehdä tälleen. Tuolla. Sieltä. Suuttimia. Käydetyt suuttimet, mutta vähän ajatusta autosta ja on hyväkuntoisen näköinen, niin isketäänpä nämä tuonne paikalle ja koodataan testerillä passaamaan ja sitten aletaan regeneroimaan tuo hiukkaspönttö ja käydään koeajoilla, niin katsotaan mikä meillä on lopputulosta. Tuleeko tästä vielä peliä vai pistetäänkö paalia? Sieltä suuttimien paluulinjat irti ja katsotaan lähtikö. Sehän lähti nätisti ja kääntään tämä tänne jonnekin piiloon ja sitten vaan liittimiä naputellaan auki, niin sieltä niin. Kääntän tämäkin tänne vähän sivulle ja nytpä meillä ei olisi muuta kuin tuosta pultit auki ja railikiskot auki ja uutta tikkua paikalleen. Tai no käytettyä, mutta uutta se on kuitenkin. Siinä on taas pahkosettiä niin kuin se kuuluukin. Sieltä irti railikiskua ja nämähän lähtee niinku kuuluu. Löytää vähän toisesta päästäkin, niin saadaan vähän pelivaraa sinne. Tuolta pyöritellään tuolta. Eipä liikkunut vielä käsiin, niin vähän löysytetään ja sieltä pyöritellään. Käsi auki. Sieltä. Tuolta noin. Nyt että ne alkas olla kaikki auki. Sitten tämmöisellä yhdistelmällä lähdetään kokeilemaan katkoa nuo suuttimien pultit tuonne. Ei tarvinnut ainakaan ensimmäistä katkasta. Lähti auki nätiin. Oi. Räjähti työkalukin käsiin. Sieltä ja tämä me katkaistaan tänne. Oi. Sieltä se lähti auki, ei sekään katkemaan. Toi harmi, kun ei päästy porraamaan. Joskus se on semmoista, että aina ei pääse vaikka haluaa. Sieltä ja sitten aletaan ihmettelee, miten nuo tikut nousee tuolta ylös. Pitääkö me hakea trukki tuohon tai joku vastaava, millä me roikotetaan auton keulaa siinä puolipäivää ja erotetaan vai lähteekö ne ihan suosiolla, kun kiltisti puhutaan niille. Ja sitten kauhean taistelun jälkeen niin
näin ne sieltä nousee ylös. 2 kerralla. Vien tänne säilöön tuonne. Niin. Tämä tukirauta mukaan. Siirrä on pari ja seuraavat 2 siellä sitten vielä poissa, niin ei muuta kuin uutta paikalle. Sieltähän ne lähti irti 2 viimeistäkin ja nyt on putsattu nuo reijät tuolta ja laittu uudet tiivisteet noihin ja siitä uudet pullit paikalleen ja ei muuta kuin laitellaan suuttimet omille paikoilleen ja noin niin kiristellään ne momentiin ja kamera saa pysymään tuossa niin näkee jotakin. Siitä niin. Mikähän tämä palaapeli menikään? Onko se mennyt tällä vissiin? Ne uudet pohjan rikaat paikallaan ja kyllä menee nätisti. Siltä 2 seuraavaa. Mun kätevätkin nämä tulee tämmössä 2 nippuissa. Toki sitten kun irrottaa ja ne on tiukassa, niin se on sitten taas 2 kertaa kovempi työmaa. Mutta se on semmoista. Se on semmoista se elämä. Nehän meni niinku isi ja äitiin meni paikalle ja sieltä pultit paikalle ja sieltä pulttia ja katsotaan, että ne menee pohjaan ja ei muuta kuin pullit momenttiin ja asteet päälle ja railkiskot paikalleen ja ei muuta kuin kokeillaan sitten käyntiin ja koordannut, että pieneekö meillä savutus. Sitten napsutellaan vielä vähän 1 kerrallaan pohjaan ja tännekin vaihdettiin uudet O-renkaat tuohon paluulinjaan, niin nyt ne on siellä paikallaan ja pistetään tämä sitten kohta siihen paikalleen, katsotaan ensin käteen käynnissä, että ei mistään vuoda mitään ja nähdään vähän selkeämmin tuonne, niin lähdetäänpä kokeilemaan käyntiin. Saa jonkun aikaa varmaan startata, kun on ihan ilmaa täynnä ja lähtee ilmalukot sun muut pois. No sieltäpä kokeillaan, pistää avainta tuonne ja pistää radio kiinni. Siitä lähdetään starttaamaan. Saa nähdä, onko pitkä startti tällä kertaa. Kohtuu jo lähti käynti. Siellä tuo hiukkasvartten valopallaa vielä, kun se oli mennyt vähän tukkeeseen ja ottanut kipiää siitä, kun suuttimet on viallisia, mutta katsotaan, että miten näillä kävisi, kun se on tosiaan uusi hiukkasvartin vaihdettu, mutta suuttimet on ollut vialliset, niin se on heti niin ei oo tykännyt oikein siitä, että on suuttimet savuuttanut. Käydään kahtoon, tulee meillä enää. Sitähän tulee pelkkää kukkasta pakoputkesta. Laitetaan vähän. Kyllä ihan kukkasille tuoksuu. Käy vähän lämmittämässä koneen ja katsomassa, että täällä on kaikki kunnossa. Ei se ainakaan näyttäisi äkkiseltään mistään vuotava. Eli ei muuta kuin pistetään heitto päälle moottorille, että ei ole ainakaan vuorot näy siellä jatkotosta. Siihen ja vähän näköjään ikävästi rämisee tuolta ja vähän vauhtipyörä kolokottaa, mutta lahdella on sekin vielä tänne. Laitellaan myyntiin tänä aikana pois. Varmasti viimeisen päälläkin ei jollekin tästä myydä. Semmoinen, lähdetähän käydään pikku test drivelle. Siitä peruutellaan. Sieltä joku soittelee, mutta ei tässä meitä häiritä. Katsotaan, onko postipate tuonut meille posti. Oli ihan se.
Bemari tullut postissa. On se mukava, kun näitä postissa tulee. Näin se autokauppakin toimii. Mutta kun postilaatikko on pihalla, niin saa tämmösiä autoja. Siitä pienellä testilenkillä käymään. Pistetään kohta tuo regenerointi käyntiin, kun on koneessa saatu lämpimäksi, että saadaan tuo hiukkassuodati pakko poltettua. Tekko vähän tarkkailla, että vähenikö se savutus vai tuota mitä me tämän kanssa keksitään. Laitetaanhan taikakoneet tuonne ja niin katsotaan, niin nyt on valot hävinnyt ja vastaa iloisesti kaasuun, niin on uudestaan opetettu tuo uusi hiukkassuodati. Täältähän ei muuta kuin kukkasia tuu. Mitä nykyään ei saa muuta kukkasia tulla putkesi. Täällä se raklattaa, mutta niin kukkasa tulee putkesta ja sitten lähdetään käymään konttorilla ja tehdään vaan tähän semmonen pikku maalausprojekti vielä laitella kaikki nämä pienet kohdat kuntoon ja täällä oli kanssa tuota kukkanen tuolla ja tuolla oli ja sitten laitetaan takalasin pyyhintä tuonne ja siellä on talvirenkat ja kyyvissä jo valmiina ja sitten meidän sisäfiksin kautta tämä auto on hyvä laittaa myyntiin sitten. Toki tuo pikku ääni mikä kuuluu, niin tulee 12. Sen mä siihen vielä vaihtelen ja sitten ei muuta kuin rivviä autoa. Nyt on koeajokin suoritettu ja eikä enää savuta on pelkkää kukkaa putki täynnä. Nyt sitten konttorilla käynti ja tosiaan nämä kaikki siisti. Tää on vähän hirveessä kuntoon päässyt. No niin, nyt tästä on käyty golfikko taastamassa ja tuostahan hyväksytty päätös tuli ja K-arvokin oli 10, kun viimeksi oli 1,5, että pikkusen on parantunut, niin otetaan seuraavana tähän se pieni maalifiksaus ja katsotaan miten hyvä me saadaan. Pitää se ensin jotenkin pestä, kun se on taas ihan täynnä pölyä ja kaikkea. Laitellaan tuonne uutta pyyhkiätä ja sitten vielä yhdelle päivään se vauhtipyörän vaihto, niin on paha viimeisen päälle. Ja sitten pesaastaan täällä tuolta letkukantoja. Löydän tuolta tukki päälle ja on tuolta äitua kohta. Meillä on köyhän miehen pesu tämmösellä letkukelalla, mutta ei se auta.
kuitenkin niin tyypillinen lokkarikottelu. Mennä jäätä ja lunta väliin. Avataan oven ja tuo katsoa niin tulee mutkalla. Tulee puhasta. Vähän hiastun näitä joka puolelta läpi täältä. Täältä on hiastu kirkkaalle pellille ja sieltä on kanssa kirkkaalle pellille. Ja tästä käytetään vielä tämä roiskeläppä eri. Täältäkin on hiottu hyvin, niin hiotaan vähän vielä lisää ja sitten pikku paklauskerros ja ei muuta kun suihkitaan maalispintaan, niin tulee tästäkin ihan asiallinen pikku fiksi vielä. Latomaalarin kurssi jatkuu. Nyt on hiasut tuosta kunnolla pellille ne kaikki kohdat täältä asti. Tuolta ja tuoltakin on No niin, sitten otetaan täältä kaikkien maalaritten lempipurkki. Se on tämmönen pakkelipurkki ja pistetään tällä kaikki montut umpeen. No ei siinä oikeasti ole monttuja, siinä on vaan ihan pientä pykälää tuohon, niin vähän paklataan ja sitten suihkitaan pintamaalia. Sitten pistetään maalauskammioon nämä pakkelit ja kuivahtaa ne pienemmän. Käytetään uunivettään nuo pakkelit. Meillä on käytössä tämmönen Tamford se maalauskammio. Sitten tämmönen Micran 320 tämmönen verkkomallinen hiontapaperi. On hyvä kun pääsee se pölytetään välistä, niin tämmösen tukia vasten hiotaan sitten tätä pokkausta vasten nämä kokonaan läpi, niin tulee tasainen ja sitten vielä otetaan vähän hienompaa paperia ja jatketaan sillä. Hiottu ja pistetty epoksia pikkusen pohjalle joka puolelle. Tuommoinen harsomainen kerros Täällä on kanssa Annetaan noitten hetken kuivahtaa ja aletaan sitten suihkimaan tällä tämmöstä. Nyt on ruiskittu vähän sinne sun tänne maalia ja kyllähän siitä pikkusen asiallisempi tuli, vaikka eihän näistä aina priimoja saa, mutta vielä kun killutuskoneella pyyhkäisee, niin kyllä se välttää siihen. Sitten tämmönen pistetään vielä tuonne paikalleen ja mutteria perään hyvälle korkeudelle se on. Siinä on nätisti sopivasti korkeus ja sitten niin tiukkaan kuin ikinä saadaan, niin ainakin menee tuolla lasisten rikki, että jos muuten remontti on onnistunut, niin pitäisi jotakin saada rikki. Yhdellä kädellä kohtuu hankalata hommaa. Nytpä se siinä oli. Sitten pistetään vielä tähän tämä kupu paikalleen tuolta ja sehän asettu siihen oikeinkin mallikkaasti, niin ei muuta kuin annetaan kuivahtaa ja tehdään vielä pieni vesihionta noihin sitten seuraavana päivänä ja laitellaan talvirattaat alle nyt tästä kontista ja täällä meillä on
talvipyörät ihan hyvää kuntoista, niin pistetään nekin vielä tuohon alle. Nyt se on valmiina, mutta tuli niin kauhea hätä, että ihan pakko mennä tähän hallin nurkalla. Aivan pakko tulla tähän. Kyllä helottaa kunnossa. No niin, ja semmonenhan siitä tuli. Ihan asiallisen näköinen. Ei enää näe tuota ruospeista kaaren reunaa eikä tuon takana tuota. Täältäkin katsellaan, on ihan asiallinen. Tehdään siihen vielä pieni vesihionta, kun se on kuivahtanut tuossa vähän useamman päivän vielä, niin laitellaan sitten tuota mintti talvipyörätkin alla. Piikkirenkaat sen Siperialla ja sittenpä ollaan meidän fiksaamoon saavuttu ja ajetaan tuossa auto sisälle ja tuolta valot päälle ja hoitan tänne fiksaamon puolelle, edetään tänne fiksattavaksi ja tullaan katsomaan sitten minkä näköinen tästä on saatu, niin siihen ja teetään sisälle, niin katsotaan saadaan valmiiksi, että minkä näköinen kokonaisuus tulee. Talvirenkaat on alla ja kesärenkaat on täällä kyydistä löytyy ja ne ei enää mikään kovin hyvät oo ja pyyhkiä, uusi vivusto tai uusi varsi paikalla ja talvirenkaat on vielä ihan hyvässä kunnossa. Ei siinä palataanpa sitten asiaan, kun tämä on fiksarilla käynyt, niin minkä näköinen peli se on. Ja siihen peruutetaan ruutu. Pysyy paikalla. Avaimet mukaan. Lähetään liikkeelle. Siinäpä se ulkona komistelle. Käydään katso sisältä noin. Siitä ja sieltä löytyy avain. Muuta kuin miekka esille tuosta noin ja tärräytetään tähän sisään. Edetään siihen hetkeksi käyntiin ja näistä volokkareista kannattaa ikinä ottaa ovia kiinni. Niitä ei sitten välttämättä saakkaan enää auki, jos molemmat avaimet on siellä sisällä. Noin. Lähetään. Pistetään portti kiinni. Ei oo tuo kylää täällä sisällä, kun katsellaan. Semmonenhan se tuli. Toki se on nyt kerennyt just sopivasti tietenkin pikkusen kastua tuossa ulkona, mutta niinku näkee tästäkin kyllä, että kyllä sitä on fiksattu ihan hyvin.
Täällä oli ne muutamat pikku kuprualut, mutta ne ei oo vakavaa tämmöisessä pelissä, mutta muuten niin kaikkialla täältä nämä maalauskohat ja muut niin on siistin näköinen ja täällä on takaa penkit, verhoilut, lattiamulut, kaikki on fiksattu. Penkit pestiin tekstiilipesurilla melko moneen kertaan, oli niin kauheassa kunnossa, että yhtä pikkukohtaa ei saanut pois, se on varmaan jotakin öljyä tai muuta, sitä kokeiltiin vaikka millä, mutta ei lähtenyt pois. Ja täällä kuskiovesta mennään sisälle ja kattellaan penkkiä, niin on siisit. Näyttää, että nämä on tummemmat. Tässä kääntyy alkantaaraa, niin kääntyy tulee tämmöisiä viiruja siihen, mutta niinku muuten kaikki täältä niin on hyvää työtä, kun mä ajattelin, että jos fiksari on tehnyt huonoa työtä, niin se pitää aina silloin mennä käymään täällä kaapilla kattavassa. Hetken aikaa se kaapin vieressä istuskelee, niin ei se enää niin pahalta näytä sitten tuo auto. Mutta semmoinen. Ei muuta kuin tehdään seuraavaa videota, vaikka käydään tuolla vielä ailemassa. Käydään ailemassa tuolla Varjeka-saarella ja käydään kattoo minkä näköinen saari se on, niin käydään vielä kerran Sparkia ulkoiluttamassa, niin semmoista.